kuin oli viime viikolla täällä? Käsi ylös. Paljon uusia. Joo. Tottahan on, että suurin osa Suomen kansasta on tätä EVM:ää vastaan. Jos olisi kansanäänestys, jota ei uskalleta tietysti pitää eikä näin nopeatahtisesti voidakaan varmaan pitää, niin uskoisin, että se puoli voittaisi. Elikkä kansa on tätä takuupakettia, systeemiä, pysyvää vakausmekanismia vastaan. Jos me nyt lähdemme tähän, niin kuin pahalta näyttää, että tuolla porukat, jotka ovat vaalikoneessa sanoneet vähän eri lailla ja ovat ehkä äänestämässä toisella lailla, kun nappia painetaan. Niin jos me tosiaan joudumme Suomen kanssa tähän ryppääseen mukaan, että taas maksetaan, tämä vähän yli 5 miljoonainen kansa maksaa niskavääränä, ja se on kyllä katastrofi. Katastrofi. Espanjassa on 45 miljoonaa ihmistä, vai kuinka paljon siellä on hyvin paljon. Italiassa on paljon porukkaa. Meidän pieni Suomen kansa maksaa suhteessa eniten. Why? Rikkaille maille. Rikkaille maille. Miksi me maksamme eniten ja miksi ylipäätään me maksamme, koska me olemme jo niskavääränä maksaneet itsemme siihen pisteeseen, että nyt se kaikki, joka sentti tarvitaan täällä kotimaassa. Meillä on hyvin monta pistettä, missä on huutava rahapula ja hyvin tärkeitä asioita. Mä en niitä tässä luettele, tuolla just käydään asioita parasta aikaa salissa ja siellä on niitä rahareikiä vaikka kuinka paljon. Ja tosiaan kukaan tuolla salissa ei ole vielä vastannut siihen, kun minäkin olen kysynyt ministereiltä, että miksi Suomi maksaa eniten ja ylipäätään, mitä se auttaa tässä katastrofissa. Kaikki ne varat ja takuut menevät hukkaan, koska tämä on niin suuri probleema, että sijoittajat ja pankit odottavat vaan, että rahaa tulee ympäröivistä valtioista ja varsinkin Suomi etunenässä. Ja vasta sitten he astuvat kuvioon, jos silloinkaan. Eli me maksamme pankkeja, me maksamme sijoittajia, ei me makseta niille köyhille ihmisille siellä Kreikassakaan sitä leipäpalaa. Sehän on faktaa näin. Raha menee pankkeille ja nyt on korkea aika kääntyä näihin meidän omien probleemien kimppuun. Meiltäkin kysytään, että ettekö te nyt siellä eduskunnassa käsittele näitä meidän asioita. Kuinka me voimme, koska meidän kädet sidotaan ja meidän velkautetaan kurkkuamme myöten. Nyt otetaan varmaan kohta lisää velkaa, koska meidän täytyy maksaa nyt ehkä tätä Kreikan kolmattakin tukipakettia, joka jo häämöttää siellä. Ja ei tarkoita sitä, että esimerkiksi perussuomalaiset olisi vastaan, että ihmisiä autetaan. Totta kai pitää auttaa, mutta tässä tapauksessa, että se raha ja ne vakuudet, takuut, ne eivät tuota tulosta, niin mitä turhaa enää annetaan. Ja tämä 3A-luokitus, missä Suomi nyt tällä hetkellä on, niin nyt jo vilautellaan, että 1A lentää veksi ja pian ei ole niitä A-riviä ollenkaan. Et se on tosi vakava paikka ja ei tällä nyt voi mitenkään mutustella ja ottaa irtopisteitä missä ollaan, mutta en tajua miksi ministerit eivät ja miksi hallitus ei anna periksi tässä asiassa. Ovatko he luvanneet jotakin, mitä me ei tiedetä? Mitä he ovat luvanneet? Koska ei näin älytöntä asiaa voi olla, että siellä nyt hallituksen edustajat mahdollisesti äänestävät tämän EVM:n puolesta. Tällainen järjestö, jossa ei ole mitään juridista vastuuta kenellekään. Suomi on maksuautomaatti, niin eihän kukaan hullu nyt semmoista voi äänestää. Se on käsittämätöntä. Eli me perussuomalaiset varmaan yhdessä linjassa ainakin vastustamme tätä joka mieheen ja naiseen. Ja toivon, että muutkin edustajat ymmärtävät tämän tilanteen. Kuinka monta kertaa meille on sanottu, että nyt just tämä on hyvä sijoitus, tämä Kreikan ensimmäinen paketti on hyvä sijoitus. Kyllä ne rahat tulee takaisin, tai takut ja vakuudet. Ja vakuudet ovat kuulemma, ne ovat ihan loistavat, me olemme saaneet. Vain Suomi on saanut tämän vakuuden, että ne rahat eivät sinne jää.
ja mitään ei menetetä. Yksi pieni kysymys. Mikä muu valtio ei näitä kuuluisia vakuuksia halunnut? Miksi? Jos ne niin jumalattoman hyviä ovat, niin jokainen maa olisi ottanut ne. Mutta kun niissä ei ole minkäännäköistä tolkkua, sen takia niitä ei kukaan muu edes hamunnut. Puhumattakaan EVM-takuista, siinä ei ole yhtään, siinä ei ole mahdollistakaan mitään takuista saada, että ihmisiä pelotellaan sillä. En mä viitti enää jauhaa tätä samaa, te tiedätte mitä mielipidettä meidän puolue on tästä asiasta ja mä toivoisin, että myös hallituspuolueiden edustajat äänestäisivät EVM vastaan. Piste. Se oli loistava puhe.